Missä sä oot? Joo, mä näen nuo sun laukauksia, mä olen tulossa sinne. Joo, mä uskon, että mä vedin oikein kunnon hieno hedu tästä äsken. Hienoa. Kuinka monta sä olet tiputtan? Varmaan 3. Joo. Mä painan 75.76, niin puhti loppuu heti ja täs kestää. Come on, on osunut johonkin. This doesn't look safe at all. Fucking... Näkiikö ne sun? Näki, mut se kuoli heti saman tien sen saman jätkä. No hyvä sitten. Ei jäänyt todistajia. Tää on vaan perset, kun sä et nää vittu mitään. Ei oo, se on kyllä tot. Ai sä... Millä vitulla toi yks jätkäkin on elossa? Emmät soikkoa, tässä on vielä varmaan 300 metriä käveltävän. Pidä hauskaa. Joo, mä luulen, että sus loppuu lyijy ennen kuin mä pääsisin. Mulla on 12 lippaalista mukana. Millä vitulla? Siis kun... Semi-automaattina. Ai, sulla ei oo tuo 50-käli. Tuo on headshot. Eli sulla ei oo 50-käli, sulla on jo... M11.0. Eikö se oo 556? Hetki. T-762. Ihan no on se sitten vähän parempi. Kun mä vähän mietinkin, että miksen mä kuule sun laukauksia edes tältä matkalta. Tänne vai menne? Niin sekin vielä. No, niin, no ei niitten sit pitäisi tietää missä oot, paitsi jos ne näkee sun tracerin. Ne näkee mut tracerit, mä voin koolla sen nyt jo. Joo. Millä pist vitus toi yks jätkä on tehty, kun mä oon tappanut se 3 kertaa. Aina se menee maahan ja heittää aseen siihen ja aina se on samassa kohtaa pystys. Mä ajattasko olla, että sun täytyy ossu sitä päähän, että siltä niinku sydän pysähtyy, niin sitten... No joo. Sit ellei se... Mä oon kylläkin osunut sitä 2 kertaa jo päähän. Ei just. Mä luulen, että mä olen tässä aika liikaa.
No niin, täällä sitä ollaan. Niin siellä näkyy jossain tankki vai? Tankki on tuossa, sanotaanko, että meitä lähempään tuossa suunnassa 50. Mut se on tota, ei näy. Noi valot, mitkä tuossa näkyy tuossa suunnassa 60, niin ne on, se on ABC. Ahaa. Eli tuolla mihin sä nyt ammut, niin siellä ei oo. Siellä ei oo mitään, mut onko toi pari teknikalia? Okei, okay, mä katselen tonne 60. No, mä en näe sinne. Mä tähtäilen vaan siihen suuntaan, mihin mä näen. Joo, mulla on tässä termali. Haista vittu. Hetkinen, onks tuo APC vai? Katotaas. APC. Mä olin täällä silloin, se oli siinä, kun se oli valossa, se ei ole liikkunut mihinkään. Mhm. Katotaas lisää. Älä sano, että on näkemä. Ja tossa on kolme jätkää. No niin, tulispa nyt vähän valosampaa, niin mä näkisikin jotain. Another one down. Nice. Kuole. Ei vittu, se saa revattua jätkä. Tästä vittu. Nyt taas näin. En mä tiedä, osuus ne on AR-iltä asti. En usko, niitten tarvitsee aika lailla tähdätä ylöspäin. Tai no niin, niin no, jos niillä on joku AR-15, niin se on 556. Mut noilla isisillä ja näillä, niin on 762. No tuolla on vähän niinku sekalaisesti porukkaa ollut aika useasti. Joo. No se ampuu, yrittää ampua AK:l tän asti. Sopii yrittää. Good luck next time. Joo. Nyt kun mä osun sitä vielä saatana siihen päähän. Kuole. Joo, en mä kyllä taas pysty paikantamaan muuta kuin ton APC. No se oli semmonen, että mä näin vaan se tota tykkitorni osuuden. Joo. No, mä koitan lukita siihen. Hetkinen, mites tää nyt lukittiin? Vittu, kun tää etäisyys on niin pitkä, niin toi tuulikin vaikuttaa jo vähän tähän ampumiseen. Niin tekkö. Oho. Kummastakaan hiirennapista ei tapahdu mitään, joten se on joku muu nappi, millä lukitaan. Mun täytyy oikein käydä kysyä. No, nyt se osuu lähellekin. Mä otan sen vielä hengiltä. Neljä kertaa osunut sitä jo eikä kuole vieläkään.
mun loppuu parikkilta, että mennään, kun mä oon muuttunut yhtä samaa jätkää. No, sillä aikaa, kun Discordissa vastataan, niin mä voin koittaa vähän auttaa. Et nyt revaa itseäsi sinne, saatana kusipää. Sit vielä, kun tää läski pääsee siihen kallion päälle. No, tää oli mielenkiintoinen kallio, minkä päällä mä riittäni. Joo. Vai voi. Niin, nyt se on pystyssä jätkä. Ai. Mä oon iloinen, kun mä osun johonkin tällä sniperilla. Sit kun mä taisin vielä tapettua jonkun täällä. Ai vai. No niin, nyt pääsin kiipeen. Joo. Mikäs mulla ollu? Nyt se jatkaa katos. Mitä vittu? Haista vittu ne. Vai retas? Night vision scope. Daddy. Kuinka paljon ruumiin näkyy siihen? No en mä oikeestaan näe kuin yhre. Aha. Ah, tuo siviili. Hemmeti siviili. Ah, I see you. Siikapu. Ei pysty säätämään tota zeroingia. Oop. Ja nyt on vähän enemmän tullut tähän suuntaan. Joo, ne alkaa kässätä, missä me ollaan. Vittu, kun tulee läheltä. Boom headshot. En tiedä lainkaan mihin saa tää pati lentää, kun tää armor piercing, tässä ei oo traceria. Joo. Tää kun on joku kaksi vaihtoehtoa, armor piercing ja high explosive. Jaha. Ja se high explosive, niin joku tyyppi sen tesmas, et jos se osuu suoraan jätkään, niin se ei tee mitään ramaa. Mutta se tuolta oikealtakin tällä hetkellä vai? Saattaa kyllä vähän olla, kun se ainakin kuulostaa siltä. Katsotaan, jos mä nostan ton... Joo, se ACP on liikkeellä, by the way. Joku APC. Joo, mä en tosiaan muista, että millä se lukitti. Kun se näkyy termaalis, mutta se... Joo, se on APC, mikä meitä ampuu. No, ees tää tykki ei maha mitään sitä vastaan. Mä tapoin kuski. Hehe. Täytyy saada se gunneri alas. Hitto. Klaus. Ja mulla on kuin 3 lippaa lihtä näin jäljellä. Just.
Joo, ne ruppee etenemään 4-7. Jumalauta. 4-7. Joo, tuolla on metän keskellä. Mä en näe kuinka kaukana, suurin piirtein. En osaa kyllä sanoa. Joku... Kene? Ku vissiin tää lerka 1200 ei kerro. Miten? Oho, nyt on valosa. Ihmekös jos ne näkee meijä. Niin. Ja ai jo, nyt osu. Joo. No jos mä nyt pystyn paikantaa sen... Tankeriin on se vai? Niin se APC. Niin, eh. No katos vaan, niillä on T34 tuolla. Niin on, eikö se ole se tota, aavikokuviollinen, tai no aavikovärillinen? Oh. Juu, sitä mä tarkoitin. Joo. Nääks sä sitä APC:t? Mä tota vedän huumeet tällä hetkellä täällä. Selvä. Joo, nuo on jätkätty aika likellä. Kuillikin ne nuo. No jos mä sanon 100 viiva... Nyt mä näen. Joo. Boom! Puti. Niin, ottakaa suojaa jostain ja pysähtykää, niin mä voisin ampua teitä. Noni, siinä on yksi. Vittu, mulla loppuu kurit. Käytin mä 15 lippaallista. No kyllä sä varmaan vähän verotin niitä jätki. Juu, mä tuun takasikin vielä. Milläs mä pääsen pois täältä? Täytyy mun tappaa itteni vai mitä? Joo, respawn. Tota, 5-2 radiolla varmaan mennään. Joo. I'll be right back. Jep. Pikku tää mun peli ei lagais, et mun tulis kauheet freezee. Mut mä tuun ihan pian takaisin. Joo. I'm coming! Yes. Mä loudan, että mä otin lippaat vaan täyteen. Saas nähä, milleen tää mun parachuuttaaminen onnistui, kun viimeks mä unohdin myös parachuuttia vata, niin meikä veti suoraan maahan. Niin.
Oi oi, tota jatkaa munille ja sit tippu. Ouch. Sama juttu tol. First you take the nuts out, then you finish. Nää on aika fiksui. Ne ruppi heittelee smokee. Jää. Tolliset NPCt ois vähän tyhmempii. Tää on tietää, tää on ensimmäinen peli, missä mä oon huomannut, että NPCt on vähän fiksumpii. I'm back. Yes. Noni, missä spännit oli sit on? Ja sain mut niit ton asti. Uhuh. Joo. Se yks ampuu sieltä saatana ikkunan läpi sua. Ai. Mitä vittu? Onko tuo jätkä vai? Vittu! Ei se mikään jätkä ollu, se oli saamari lehti. Wuuu! Se meni läheltä! Onko se jonkun saatana lasin takana, kun mä... Ei se pystyi sampuun meitä, jos siinä olis. Sieni sanoi, että Javelin lukitus tabilla. Katsotaas nyt oikein. Mä yritän saa sitä yhtä hengiltä. Ei vittu, siinä on lasi. Se buga tai glitsaa tosta saatana seinästä läpi. Joo, vaikka me osuttais sitä päähän, niin se ei tapa tee mitään. Täytyy osua... Mä katsottu tota suunnassa... 355. Siellä on yksi teknikalli ja taas yksi tommonen vitu tankki. Ammu tässä tota... Tohon. Kapu! Ei vittu, se meni siihen tankkiin sisään. Hemmetti tätä B-body. Matalaks. Nyt tulee läheltä. Mikä meitä ampuu? Ihan normaali tätkä. Ai. Ai saatana! Eiku joo, siellä toi tankki on liikkeellä. Noni, ehkä täytyy listiä se hyvin äkkiä. No nyt se on pysähtynyt torni toiseen suuntaan. Suunnassa 45. Jovelin essi. Mä olen niin... Hetkinen. Joo. No, sen verran kipui, et ei nää. Better. Ja nyt tosta ihan lähellä suunnassa 22 on porukkaa ainakin 3. Joo. Missä sä sanoit, että APC tai tankki oli? 4-5, oliko? Katsotaas. Kyllä, nyt näkyy. Onko
Onks sä sen verran suojassa, ettei... Fire at will. Ei. Lukitus ei oo tabil. Ai saatana! Missä sä ole? Ai sä ole siellä. Joo. Katotas. Pandake. Päähän. Pulssi. Ei. CPR. Pulssi. Vaava. Epi. Hei! Joo, mulla on rajallinen määrä näitä medikkitarpeen. Joo, mulla pitäis olla täällä. Joo, hyvä. Joo, onneksi tämä peli käyttää automaattisesti potilaan omi. Joo. Vittu. Joo, ehkä olisi positioni vaihtuu. Ai vittu. Onks ne siinä vieressä? On, 120. Ei vittu. No mulla on onneksi pisla. Niin on mullakin. Mä katon vaan kun jätkä yhtä aikaa tulittaa, niin... Vittu kun tää mun jatkaa niin saatana hengästynyt. Are you alive? Joo, mä suosio... Sä jätit muiksi saatana, mä olin strefaamas sua. Ai, joku, mä oletin, että kun sua ei opetettu medikki hommiin, niin sä saa mua ylös. Mä sen verran oppinut tässä pelissä jotain. Joo, selvä. No,
Annetaan sulle mahissit seuraava kerralla. Mut se onkin vasta seuraava kerralla. Niin, mut jos ne kusipäät on siinä lähellä, niin voi olla, että seuraava kerta tulee hyvinkin pian. Niin. Mä vähän changea mun positionin taaksepäin. Ja sä vaihdot oikein sinne paikkaan. Joo, mä en oo yhtään varma, missä me oltiin. Sä oot musta tota sun southeastin aika vitusti. Okei, mä koitan päässin. Et pääse elos, mä kuollaan sen nyt jo. That must be one of those very old bunkers from the earlier war on this island. Vittu noin kyllä käsiampumaan, kun mä en edes näe niitä. Okei, mä näen sut, mä en oo kauheen kaukan. Two down! Down. Olisiko siinä kaikki? Mä muistan, että nyt olisi ollut 3 vai 4. No, meikä aukeaa ja tää jää mun kohti. Hyvä sitten. Missä päin sä hiihuilet? Susta jotakuinkin South Eastiin. Täällä... joo, sun pitäis nähdä mun. Found you! Joo. Joo, kaikki kuoli.
tankki on siellä tuolla. Töllöille voi vähän väärään suuntaan kylläkin tänne päin. Mä kato, niin se on. Joo. Tankki on tällä hetkellä suunnassa 35. Joo. Joo, en ole vieläkään saanut toimivaa vastausta, millä se luki. Se ei ollut T. Ei ollut T eikä täbi. Mikäs se mä... kun mä katson asetukset hetkellä. Jotenkin musta tuntuu... Lock target, mulla ainakin T. Lock target, missä kategorias? Keyboardista ja weapons. Mistäs mitään muuta? Weapons. Mulla on lace target T. Lock target on myös T. Ja samalla lailla on reveal target. Et... Mä kuulen, että toi jatkaa ampumisen, mut mä en näe niitä jatkii missään. Joo, se on yleinen ongelma. Tämän takia, kun ne on sumet aika lähellä. Et selvästikin ne kyllä tietää tasan tarkkaan, missä me ollaan. Kysymys kuuluu, että mikä niistä näkee, kun mä en näe sitä jätkää, mikä meitä ampuu. Niin, ja täällä matkalla muscle flash ei näy. Niin. Mä oon tulossa täältä vähän peräspäin. Joo. Mut voiko se muuten olla, että me ollaan liian kaukanto Javelinin kanssa? Ei pysty lokkaamaan siihen. Se, muistaakseni sen kantomatka on tyyliin 2-5 kilsaa. Mä voisin kokeilla, että yltääks tämä. No, jos sä pystyt selvittämään sen tuo matkan, niin sit sä voit zirota sen tuo launcherin, niin kyllä se sitten. Kun mekin ollaan, no... Ehkä ei näin kaukaa, mut kumminkin niin ollaan tuolla kertasingolla losautettu tankeja APC:t. Ja tuolla suunnassa 55 populaa. Ei, joo, katsotaas. Kun tää pipodi on välillä niin perseestä. Joo. Mut Arma 2 se oli niinku täysin unpredictable. Joo, mä näen yhden jätkän, mut se liikkuu aivan liikaa. Oi, per! Liikku just sopivasti. Up. Hemmetti, pysykää paikallanne. Pitää opetella ampumaan liikkuvaa vihollista. Joo, mulla oli joskus aika hyvä, kyky siinä. Toisaalta pääasiassa Killing Floor 1. Joo, en oo koskaan pelannut sitä peliä.
Joo. Bam. No. Another one down. Joo, näyttäisi, että sä osuit. Se ainakin veti niin hienot kuparkeikat. Joo. Onneksi tuo tankki siellä samassa paikassa, sillä ei ole mitään hajua. Me oltais meinaa aika kuolle. Mä tiedän, mä haluan testata. En oo koskaan testannut sinkoa. No, onks sulla mitään? Ammutaas tolleen. Reload. Joo. Täytyy virittää se. Mut tiiäks sä kuinka kauas sä ammut? En, mä haluan vaan testata. No, koita. Itte asiassa tää taitaa olla vaarallinen paikka mul. Tos on hyvä. Juu. Joku jäs kerran. Jää vitusti liian kauas. Vai. Joku. Joku jäs kerran. Oi, nyt se tankki ampuu. Joku jäs kerran. Tankki, joka ampuu päätykillä. Ja se ton, no about ton etäisyydellä on siitä ottaa damagea, niin kyllä varmaan sitten tommonen kertasinkokin. Nyt se liikkuu. Joo, kyllä se niinku tähtää tän suuntaan, mut se ei oo varma. Hitto, kun mä saisin tän. No, mä koitan randomina nappeja. Kokeilla painaa T-tä pohjaa. Niin se tankki liikkuu. Ei taparu mitään. Ei. Kuule, ei täs maahan, annas mä kokeilen. Sä voit ottaa tuolta mun ruumiilta. Se on aivan, sulla on se siellä. Joo, se on käyttämätön. O, ei. Ei, ei B. Ei. No vittu, tuo on kyllä hyödyllinen. Ei tota. Ei. Ei. Ja paina F, että se vaihtaa suoralaukaisusta ilmalaukaisuun. Joo. Paljon tehokkaampi. Joo, ei annu vielä mitään. Annas mä menen kattoo noit asetuksia vähän lisää. Joo, mä olen nyt koittanut kaikki napin läpi. Ei. Kui läheltä tankki on tulos? Kyllä se ruppee olemaan vähän niinku turhan lähellä. Se on tossa lamees. No joo, mä huomasin. Lähetäänkö vekkeen? Ei me päästä pakoon sitä. Meillä on ihan liikaa kamaa. Mennään johonkin piiloon. Toi on kyllä pelottava toi ääni, noi telaketjut. Oltaisko me tässä turvassa? Mä voisin mennä YouTubesta katsomaan How to Fire toi
Autofire Javelin. Joo, mä katon kans. Tai no itse asiassa mulla on rekordi päällä. Mä saatan saada copyright strike siitä. Mm. Ihmiset kuo niin mulkui. Jep. Voisin siirtää ton game layout. Yes. Ahaa. No jaa, sieltä tuli vastaus. No? Pitää olla thermalscope päällä siinä, että pystyy lokkaamaan. Mulla oli. Ainakin aiemmin. Mitäs se tankki tekee tuolla? Joo. Kyllä se vähän niinku kuulostais siltä, että se niinku... Se oli sitä, se menee vaan edessäpäin tällä hetkellä. Vuori kiipeilyy 80 kiloa seläs. Joo, mulla ei oo kuva tota 52 kiloa. Mä ajattelinkohan me päästä karkuun sinne. Ja millain se lukitus sit tehdään, kun on termali? Venas, mä testaan. Pääsinkö mä termaliin? Pääsen. Tuossa silloin oli tabi, mutta mahtaako meillä tässä kohtaa sitten se T? Tai mikä sulla on pistetty sinne? Koitetaan. Tankki meni takaisin ton paseen. No niin, elikkä se kyllästy. Joo, mulla toimii. Katsotaas, osunko? Joo, se on tabi. Tank destroyed. It nice. We got one problem less. Ooh. Mitä siellä vierähtelee? Onko siellä joku miinakenttä tossa vai? En usko. Joku nuo, kaikki nuo niinku taisteluajoneuvot, niin ne räjähtelee vähän. Aivan kun niin siellä on panoksia, juu. Juu, panoksia ja en tiedä siis räjähtääkö bensa. Kauanko toi jätkä ottaa teknikalikyydissä, mä tapoin sen kuskin, niin se on vieläkin teknikalikyydissä suunnassa 355. Okei. Okay. Mä koitan listii ton yhden jätkän sieltä tankillikellä. Mitu. Osuin rintaan. Daddy! Mä luulen, että se oli hedu. Jätkä meni kivet apilaan. Mikä muut pisti? Sit loppu padit. Toi. Nyt kuha. Pum. Ei. Ja. Näin. Nähäis. Sniper duo on oikein kunno semmonen. Juu. Mistäs nyt ammuta?
kuin lähellä oikealla? Ne koittaa tuolta kaukaisesta baseesta 65. Kato. Ei, toi ei kyllä kuulu olevan 65. Mä voi jo kans olla. Joo, tässä on lähempän jätki. Kyllä. Joo, kuuluu. Ihan lähellä. Ei mä vetele pistolikaa tässä, saatana. Joo, nyt kun ne näyttää vaan naamas, niin mä poistan sen. Saattaa lähteä tuota tulevaa enemmän täältä oikealta päin. Niin just. Hetkinen. Mä taidan olla vähän liian uhkarohkea, kun mä lähden tänne. Aivan juu, niillä on edelleen tuo... Se on se hemmeti APC. Aa. No niin. Lukitaan. Boom. Direct hit. Joo, tuolla on edelleen se Technical Online ja Todnack. Eihän T72 siirtyi ihan muualla. No, APC vieressä on porukkaa. Ei. Selvä. Mä koitan hoitaa ton teknikaali. No niin, lakkaa seikkaamasta. Siellä on 2 teknikaalia online. Tais mennyt yli. 2 jätkää kuoli aseen ja APC vierestä. Hienoa. Mäkin mä kuulen, että se on ajanut lähellä. Tää yksi teknikaali tähtää tähän suuntaan, mut... Joo. Mä kuulin ajanut lähellä, mut mä luulin... Vittu! Mä asuin sitä jalkaa. Se ei ollutkaan niin lähellä, mitä mä luulin, että se yksi ajoinen voi. Mulla menee tuo tankki suunnassa 45. Joo, se saattaa olla se T-72, mikä oli tän teknikaali edessä ennen kuin se siirtyi sieltä. Yes. Joo. Ja se gunneri on tippunut. Siellä ajelee toinenkin teknikaali kyllä. You got to be kidding me. What? Up.
tuon base-portilla 4 jätkää, mihin mä tuohon sit on yhden tankin. Ai saatana, ne osuu hyvin. Nää osuu aika hyvin. Onks kaikki kunnossa vai onks sä kuollut taas? Onks sä elos? Pakko sanoa, että mä en löy sun ruumista mistään.
Niin joo, se varmaan auttaisi, jos mä pistäisin mikin päällä. Niin, et sä vissi epäillyt, että mä olen maassa, kun mä en vastannut mitään. Joo, mä tiesin, mutta mä yritin etsiä sun ruumista, mutta en löytänyt sitten mistään. Ai, joo, no ei se ollut sit mikään ihme. Mä olin meinaan siinä niitä kallioiden välissä siellä ylhäällä. Ahaa. Joku säämärin kusipää najautti silleen, että mä lensin sieltä. Alkaa lähentelemään vähän liikkaa. Tulisiko vähän helppaa? Joo, mun pitäisi tästä laskeutua aika likellä. No vittu tulee läheltä. Juu, kato. Tästä käännös ja... aika täydellinen. Mulla on nyt sen verran medikaalikamaa, että mäkin pystyn auttamaan tuo ylös, jos tarvitsee. Hyvä niin, mulla ei mitään loppu tota bandakettia ja noi morfiini. Okei. Okay. Ja pian loppuu panoksikin. Okei, okay, misäs päin niitä on? Sanotaanko, että kaikkialla. Just. Katsotaan, tässä on sopivasti pieni kivi. Aika hyvä. Onko mitään kuulunut siitä T-72-kakkosesta? Ei oo. Tuolla me oikealla suunnassa 60 liikkuu porukkaa. Joo. Viimeinen luoti ja tappo. Ihan hyvä. Ja sä voit ottaa tuon mun snippuun, siinä on vielä panoksi. Miten sä kuolit? Katotaas. Hetkinen, mä voisin katsoa, että onks tässä ruumilla. Joo, varmaan onkin. Siellä pitäisi olla enemmän niissä muissa paikoissa. En tiedä, ottiks se automaattisesti kaikki. Joo, tosta löytyy 7. Joo. Palesta. Nyt mä pääsin kokeilemaan tätä sun tähtäintäkin, mikä tulla oli käytös. Joo. Joo, mulla on mukana myös tuo Night Visionin versio tästä. Ei vittu. Se tarvitsee vaan siirtää sieltä inuvusta siihen. Mille tää mulla taitaa olla Night Vision tähtäin? Joo, sulla se Night Vision käytös. Sit vaan tuu tähän ruumiille ja... elikkä... joo, vestissä on vielä 3 lipasta. Ja repussa 7. Joo, repussa tuo... hetkinen. Onko tää se? Joo, tää on Night Vision. Odi, nyt löytyy tää ei Night Vision versio. Joo. Joko mä tykkään perkeleesti... one shot, one kill. Joo, mä tykkään perkeleesti tässä Arma 3, kun pystyy dynaamisesti vaihtamaan noita aseen osia.
No ei tosa lähellä porukkaa. Joku kaikissa aikaisemmissa peleissä ne oli kaikki kova koodattu. Ei kuillähän sä oot. Jaha. Siinä on kaks. Mitä vittu toi yks täällä? Niin joo, ja siinä on myös tuo... Siinä on yksi vielä lähellä. Joo. Ja siinä ei Night Visionissa, niin siinä on vielä sit tämmönen lyhyen matkan tähtäin. Joo. Huti. Ammu paremmin. Osu ja tippu. Mä heittelen itselleni vähän pandakee, kun mä otin tuoksi ruumilta. Joo. Öp. Osu muhu. Onko kuollu vielä En oo vielä. Seikkaa ihan liikaa, ei pysty ampumaan. Bandage torso. Ne varmaan tullee sieltä. Joo, varmaan tuleekin. This is the end. If we're going, they're coming with us. Tosa. Vittu. Ammuin ohi. Ahaa, hider. Laukauksia tulee, mut ku ei näe missä. Kyllä nää niinku kuulostais 80 tai 78. No perkele, suhun osu. Mä kiskon sut tästä hiukan parempaa turvaa. No, release, no niin. Katotaas. No, suoraan päähän. A lot of blood, no hemmet. Joo, elikkä pistetään tosta. Ja mä pistän sun 250 kolme kappalet, niin sit mä koitan tota syket. Ette kai te nyt tuu hakee meitä? Vaikuttaa siltä, että ne vaan koittaa sörpressat. Okei, sit. Jatkakaa vaan ampumista. Normal heart rate. No jumalauta, sä ole onnekas. Sitten mun... Ei kun... Niin on, sulla on a lot of blood. Joo, täytyy ottaa. Häh? Jaha. Ei oo takee, et sä heräät siitä, et melkein kannattaa respawn, niin... Huppistakekkaan painu väärän nappi.
No, loppukäessä sama tulos. Okei. Ah, yes. Kuuluuko? Kuuluu. Joo. Mä painoin vähän napimäpissä, painoin abort. Joo, no ei se mitään. Sama lopputulos. Vähän vähä pidemmän mutkan kautta. I see you. Good. Aika korkealta saa parachuttaa. Joo, vähän turhaa aikasi avasi. Joo, mä menen tohon samaan paikkaan. Joo, pitää sitä eteenpäin liikkumisnappia pohjas, niin sä laskeudut vähän lujempaa. Kertaan, mä oon melkein maali. Joo, siinä oli suoraan nurkan takana jätkä, että se tipautti mut ennen kuin mä ehdein. Se vissi ampui mua päähän. Mä menen taas ihan väärään suuntaan. Joo. Mitä sua ammutaan? Jep. Älä nyt kuitenkaan kuole sinne ilmaan. Mä olen aika lähellä. Touchdown. Ei vittu, mä laskeudun ihan väärin. Mihin päin sä nyt läntäsit? Sä läntäsit taas siinä samaan paikkaan, missä viimeksi vedit. Vissiinkin. Joo, mä tapoin niin kaksi jätkää tästä nurkalta jo. Joo, hieno. Joo. Mä olen suoraan Eastissä. Mä näen sun, kun tässä talsit siellä. Joo. Arvitaanko me melkein onnistuu valtaan? Mä otan halua kahdesta. Ehkä, jos meitä ei kovin monta kertaa ammuta alas. Kun näyttäis, että tuo yksi base ainakin näyttäisi olevan niinku tyhjä suurin piirtein. Tuolla Northeastissä vissi. Se oikein pitkällä. Joo se. No siis tämähän paikan nimi on Abandoned Base, mikä? Military Base. Joo, Military Base Ruins. Ei, kyllä siellä porukkaa sisällä. Just. Siellä korkeimmassa tornissa 3 jätkää. Niin joo, eikös siinähän oli... Tornin ympärillä lisää. Siinähän oli yksi base sitä todella kaukaista ennen. Juu. Joo, se pitäisi olla aika lailla tyhjä. Niin, tää ensimmäinen ruini osa niin sanotusti. Joo, vissi. Käydäänkö valtaa? No, kai me voitais. Millä tässä nämä alueet vallata? Tapataan vaan kaikki sitten alueelta. Joo, kaikki vihut tapetaan, niin se on automaattisesti meidän kuhan. Siellä on joku meistä alueella. Ja siellä on yksinäinen motherfuckeri tuolla.
kun sen näkyy siellä jossain. One down. Yay. Ja sitten tuli elo taas. Haist vittu. Jätkää ruumis vaan lensi 3 metriä. Joo, armafysiikat. Joo, se että todistaa se toi joku se yksi video, kun se linkkas mulle. Te vertti jotain missionia, joku ajoi sitä jotain neliakselista kuorma-autoa ja se lähti lentoon. Joo. Näyttää tyhjältä. Mitäpä sä hippailet tällä hetkellä? Mä olen tässä South Metikös. Niinku tosta basesta katottun. Okei, tässä on kallio edes. Onko sä mahtanut mennä tää kukkula taan, minkä päällä me ollaan oltu? En, mä olen tässä sitä lähempää basea menossa. Joo, nyt mä näen, nyt mä spottasin sun. Kööri. Metellistä päätallen täällä on joku ajoneuvo. Täältä ei ainakaan näe mitään. Tänne kai näyttäis olevan mitään. Älä kuitenkaan mene liikaa sinne päin, kun siellä on niitä vihollisia sit on. Aivan. Mennään tähän. Mikä tää alue nyt, missä se tankki aluperin nähtiin. Joo, katotaas. Tää kaikki tota mitä liikkuu. Aika vitusti täällä kyllä ruumiit. Kyllä pitäisikin olla. Me ollaan sentään ammuttu 3 eri alueet. Jep. Vois katsoa mitä näitä jätkiltä löytyy. Joo, niillä voi olla jotain mielenkiintoista. Toi oli näyttävästi medikki, kun sillä oli 15 tuota first aid kittiä. Joo, näillä vihuilla aika paljon medikei, ainakin tuolla ISISillä. Joo. No yllätys, kun ei osaa ampua pätkääkään, ne tota, tapetaan melkein kaikki heti instaat. Jep, mut sitten nää guerilla, niin nää on vähän parempi. Joo.
Ollaanko me jo huutoetäisyydellä vai täytyykö käyttää tämmöistä? Ollaan huutoetäisyydellä. Hyvä. Ota varmuudeksi pistooli käteen. Ton takia. Huh. Mikä toi oli? Kuu jätkä vai teknikali? Kyllä se kuulosti PKM-ltä. Joo, se on tuolla tornissa. Sitten kun tää mun jätkä saisi vähän happea, niin mä voisin ampuukin sen. Samaa vikaa. Jatka vaan sitä se... One shot, one kill. Näin. Kunhan vaan se ei nouse sieltä minkään enää. Juu. Täältä joku oikein uimajäbä. Joo, täällä pystyy ottaa hiukan enemmän tavaraa mukaan. Mm. Epäesteettistä kyllä, mutta... Mä käyn tarkastaa tää rakennuksen tästä oikealta. Joo, mä tuun myös. Et selvisikö se yksi jätkä? Tai kuoliko se loppujen lopussa? Kyllä se varmaan, joo. Kuolta. One shot to the head. Joku niilläkin on senttää se viiden minsan tuo selviytymisaika tai revivaamisaika. Mm. Nyt kuuluu ajoneuvon ääni. Joo, se on just tuo mitä mä meinasin. Jatkaa kuolleen tässä. Joo, nää on niitä kuorilloja. Joo. Ja tyhjä tänne. Joo. Toi yksi jatkaa tuolla rakennuksen siellä vieläkin elossa. Just. Sitä mitä me yritettiin ampua siitä ikkunan läpi. Katsotaas, sit kun tää sihti tasaantuu, niin mä kuit ampun sitä kätteen. Ja, taisi jopa tippu. Sä oot hidas. Käydään tsekkaa. Joo. Varataan vaan tota... Kuulostaa vaan mun hetsitis niin saatana, että se olisi niin saatana lähellä. Joo, en oo itekään varma, missä se on, mut kyllä se aika likeltä kuulostaa. Mm. Aika! Vai! Hemmet... Onneks ei alkanu ampuu, en tiedä mitä se sähläs. Hitaat reaktioajat. Jaha, meitä on mutta Southwestist. Joku toinen ryhmä varmaan. Tässä ei ole ainakaan tullut mitään ilmoitusta reinforcementeista tai jostain. Se kuulostaa kyllä niin saatana läheltä. Mistä me ammuttiin? Southwestist vai? Joo, siltä se kuulosti. Op. Joo, kuulen kans. Joo, tää eka building on tyhi. Jumala lauta tulee lähellä. Ei näe. Ei. Mitä olet? Kusipää. Joo, ei näy. Mun paskas ainakin ampumaan, kun mä kävelen ja se ei osu muuhun. No, ei oteet... Chancei.
oksa sä olet? Kuoli. Noni. Mä en oo ammu sitä varmuuden vuoksi vielä pari laukausta selkään. Joo. Jos pystyt päähän, niin aina pare. Takaa ammuta! Tuli lähemmäs. Se on, meni paseto isomman talon vietaan. Tuolla tornissa porukkaa. Mä tosin. Ai. Tää on vissiin joku ihan kaikki se vanha fobi. Jaha, salemais. Sit kun mä löydän sun. Siellä sale. Kiskotaas sut täältä pois. Täällä on kyllä huono suojaa. Eiköhän tää kelpaa. Tää osutti suoraan päähän. Mikä yllätys? Sampler, joten pulssi. Nope. Sepear. Noe, pussi. Strong, hyvä. Joten, joo, samplaat, joten epi, niin sä herraat. Dari. Weihi. Joo, onneks mä arvelin, että missä sä ole. Joo. Noin, tosta vielä yksi. Ja sä... Seitte. Joo, selvä. No niin, missä se oli? Missä se torni on? Kuola. Mä oletan, että sä et tappanut sitä jätkää vielä. En mä nähnyt kettä. Missä se torni on? Suunnassa 145. Mut se kuoli jo se jätkä. Joo, hyvä. Mut toi jätkä tosiaan lähetystarkennuksesta ei varmaan vielä kuollut. En usko. Se varmaan siirtyi sen jälkeen, kun se ampui sun. Siis tämä jätkä tästä, kun me näit se ensin? Joo, varmaankin. Niin mä veikkaan, että se on tässä rakennuksen takana. Katsotaas. Alapuolelta ei ainakaan näy mitään. Mä kuulen puheet. Se on varmaan tuossa sisällä. Joo. Nuo on panssariklaseja, niin ennen kuin ne alkaa klitsaamaan oven läpi. Näkyy! Hyvä. Hitit. Siinä. Joo. Mut sitten tuo
Iisti on vielä. Mä veikkaan, että siellä on vähän vitusti porukkaa. Voidaan me kokeilla sitä. Joo. No ei, tossa on jätkä vielä. Tippu. Kuulosti vähän SVD:ltä. No joo, se oli SVD. Joo, mä ajattelin kans. Jo, tää on varmaan ollut joku vanha fobi. Kyllä tää ainakin näyttää niin paljon sellaiselta, että... Joo, nää first aid kitit on hauskoja tässä servus, kun ne muuntautuu erinäisiksi tuo medikki-asioiksi, mitä me saadaan. No siis sieltä tulee bandage-packingi, tourniquetti, bandage ja morfiini. Joo. Mulla on itse asiassa liikaa noita tourniquetteja. Katsotaas. Kerta. Älä saa haulikosta naamaas. Yritän. Vittu tää hyttynen kiusaa mua. Jää. Katos tätä. Take Intel. Wait, we have found secret documents. Jumalauta. Ensimmäinen kun mä näen tässä servus. Kaikki rakennukset siis täytyy tutkia alueelta, minkä valtaat. Joo. Mut se voi olla, että kun tää on militaripaikka niin sanotusti, niin täältä niitä voi löytää enemmän. Käydä kattoo toi torni tuolta ylhäältä, mihin mä kuolisin yhden hetkellä. Ai sä meinaat tuo... Just se, mitä sä katot. Joo. Joo, vanha bunkkeri viime sodasta. Mikä toi on toi FA-181 Black Wasp 2 Stealth? Tuossa kartassa. Mun muistaakseni F kautta A on tuo taistelulentokone. Niin tuo... Nyt meillä oli semmonen käytännössä täällä niinku jossain. Niin se voi olla, että sit kun me saadaan tuo Easti vallattu, niin me voidaan varmaan sitten ostaa sellainen. Jaa, niin että tässä on joku oikein semmonen rahallinen juttu. Juu, nää kaikki ajoneuvot ja jopa... nuo botit, niin ne on ostettui. Jaa. Ja mistä tähän pelissä niin sanotusti me saadaan rahaa? No, meidän tarvitsee hetkinen vallata jotain tehdasalueen ja sitten buildata sinne, mitä tehtaa me sitten halutaan. Niin se oli aina sitten... Oliko se vartin vai puolen tunnin välein tulee joku tietty määrä sitä kyseistä tavaraa? Juu. Joo, meillä on nyt kyllä joka fobilla niitä niin hemmetisti, että se on ihan sama, mistä me ostetaan. Juu. Toisaalta ei ole mitään järkeä ostaa jotain lentokonetta muualla kuin lentokentällä. Niin. Täällä voisi olla vihollisia. Hyvinkin mahdollista. Tyhjältä ainakin näyttää tälleen aluksi. Joo, ei puhettakaan kuulu. Mä tuun täältä toiset puolelta. Joo, ei tässä ollut tää yks PQM. Aivan. Mitäs sulla sitten on? Samaa paskaa. Pystytäis me muuten sniikkaamme, jos me otetaan näiltä vaatteet ja kävellään ton vihollisten alueelle, niin tunnistaako ne meitä? En kyllä tiedä. Ei oo koskaan ollut mitään mainittaa. Joo. Mä melkein kyllä rohkenen epäillä, kun ainakin Operation Flashpoint 1, joka on niinku tän pohja, niin vihut... Niinku tunnistaa ihan muulla tavoin meidät, että et saattaa olla, että edes tässä pelissä ei ole mitään disguise. Mä voitais katsoa, että me päästäis vähän vakoilemaan tota vieressä olevat paikkaa tuolta jostain kallion päältä. Joo. Lähetäänkö suuntaan 160 vähän vuodet ylöspäin? Hei, ettei se meteli satu tulee tosta APC:stä.
Se kyllä vähän näyttäis siltä, että se on ikivanha. Se on, ei se tuu siitä. Jep, ei tuu siitä. Ei, ei. Joo, ei. Se on jotain muuta tuo kaukan. Ettei se saattaisi olla se lentokone. Epäilen. Tää on kieltä... Black Wasp 2 Delta on meidän alueella tuossa varmaan suunnassa 330. Joo. Tuolla toi V44X Blackfish. Se voi olla se. Joo. Mut mennään nyt vakoilemaan näitä vihollisia täältä. Joo. Toivotaan, ettei meitä spotata. Joo, nyt joo. Varttii vai 10 aamu tässä pelissä, niin... Tuossa on se torni, missä porukkaa, siinä vieressä juoksee porukkaa. Joo. Tuollakin juoksentelee jätkä suunnassa 40. Joo. Ottaisiko se meidän? Ei. Kyllä kauheet meteliä pitää, kun se kuulostaisi niin kuin se tulisi läheltä. Se voi tietää tuolta sä lähellä. Täältä mä en ainakaan näe mitään ajoneuvoja. Pelkki soltui. Mennään tänne päiviä. Kyllä se vähän niinku kuulostais, että se olisi maa-ajoneuvo. Se on joku. Onko se pitää niin hemmeti muista meteliä? Jaa, se on vähän jumis toi. Se on semmonen tankki, mikä me tuhottiin. Jaa. Se on tuo oikeapuolimmaisen siilon takan jumis. Kyllä ei. And up and down. Jaa, mitä se... Uhuhu! Joo, ei me täältä saada sitä tankkiin losautettu. Kuinka pitkä matka tuohon mahtaa olla? No katos perkele, nyt mun näkyy tuo matka. Se on about 300 metriä. Pikkasen vailla. Et jos sä saat sen sihdattu 300, niin se varmaankin osuu. Ei. Ne suuttu. Miten se oli, 300? 300 metriä. Et jos sä saat sen siihdattu about 300, niin se pitäis olla aika... 300 tossa. Tankki tossa. Vaunu. Ja huuti. Joo. Ammuin sen vaunun eteen, saatana. Ja tuo tykkitorni kääntä tähän suuntaan. Joo. No niin kauan, kun se on jumissa, niin siitä jo vaaraa. Ei, sinänsä se ei ollut jumissa. Vaan sekoilisi jotain. Katsotaas, jos mä pääsen... Joo, se tulee tänne päin. Lähteekö poispäin vai jäädäkö tähän? Aika hankala. Javelinin lokkaamisessa menee aika kauan. Ehkä jos me pysytään piilos. Niin. Pysytään piilos. Toivotaan parasta.
Mulla on aika hyvä paikka. Mä otan se kukkallio päällä. Olisiko siinäkin vehkeessä turbiinimoottori, kuten meidän Abramsis? Se voisi selittää ton kauhean meteli. Voi olla. Nyt se alkaa olemaan aika liki. I think we are dead. Tää on niin pelottavaa. No joo. Noni, käänny pois päin, lähde pois. Usus. Stoppas toho. Johonkin. Niin voisiko se liikkuu? Sams! Hajosiks se? Jos mä oikein... Mä en sano varmaks. Joko toi on se tai sit se ei oo se, mut se on kyljellään. No, se voi olla, että se on entinen. Tiputetaan ne jätkä sieltä korkeasta tornista. Joo, mä yritän saada tuota yhtä jätkää tuolta. Tää kauempaa. Headshot. Pallataan nyt tääkin alue sit samalla. Missasinkö mä vaan osuin mä tähän kallioon? Osun kallioon. Two shot, two heads, two kills. Vittu mä oon hyvä ampuma. Perkele! Mä osun koko ajan tää kallio. Lisää. Jaha, näkyy munille, mutta ei tippunut. Se juoksee. Pyssästy. Damn, I'm good. Ei, seikkaa ihan liikaa. Vapaalla kädellä. Jos mä pistän turva alas ja... Noniin. Ja sit loppu padit. Klassist. Mitä? Kuinka monta 50-käliä sä voit ottaa? Sain sen alas. Sillä hinnalle muhun osu.
Millä sitä weapon jammer meni? Shift R. Thank you. Muistin tosta rauhanturvaajamissiasta. Kun jollain meistä jämmäs ase jostain syystä. Mulla. Niin juu, sulla se taisi ollakin. Mä oon epäonnen mies. Jatkakaa. Mä tapoisin korkeasta tornista muuten kolme jätkää katolta yhden sijaan. Noni. Tästä vielä morfiini. Much better. Okei, mistäs mua nyt ammuta? Mäkin haluan tietää, mä kuulen sen, mutta mä en näe sitä. Näkyy jätkä. Se on kyllä vähän huonossa paikassa mul. Perkele! Yksi tippu, se oli siitä läheltä. Hyvä. Se oli just se, mikä antoi mulle ongelmia. Vittu, osu muhun! Suoraan hidu! Tais kuollakin siihen vielä. Ja lisää pandake. Kyllä ihan medikki olisi kyllä hyödyksi tälläkin missiolla. Pointti, mutta mulla on kahdesta. Me halutaan haaste tähän peliin. No. Mulla on kyllä raja... Ai, saatana! Rajallinen tuo failurite sijato. Mistä se ampuu? Tosta. Ai saatana, sattuu. Toivottavasti ei tuu hakemaan. Ei tuu. Jos tulee, niin se on kuollut. Some blood, good. Kuis monta morfiinia mulla vielä? Yks. Mulla on 5 tossa, 3 tuolla ja tuolla jo. No, törkkäses yks morfiini muuhun. No, odotetkin mä törkkäin itteni ensi yhden. Joo. Injecting morfine! Done. Näin. Ehkä se hiukan auttaa. I see one. Lost him. Ei näy kettä. Hop. I see you. Perri. I see you. Mä luulen, että se kuoli. Onks tonkin käsi pukannut sillä? Tuolla tornissa on yksi jätkä.
Tuo jätkä on kyllä vaina. Vittumaan hyvä ampumaan tässä pelissä. Hyvä. Mistä? Mä luulen, että se tuo korkea torni, se koittaa klitsata tosta seinän läpi. Ei. Tuo kuulosti vähän joltain muulta aseelta. Miten mäkin? Jaa, sä oot tossa. Missä se on? Lähellä. Ei ihan lähellä. Ei tarve, me jaha, sit sua verratti päähän. Voi vittu, se mun loppu lyijy. Hetkinen, onkos mul... Cancel. Hei, mulla on kuin white smoke. Eikä tosta pandakee päähän. Vaikuttais, ettei oo tulos hakke. Lost Samplar. Pulssi. Nope. Sehpeer. Noniin, pulssi. Normi, selvä. Sitten tosta epi. Wee! Ja sä et oo ees kivuissas. Hihem. Tapoiks sä se jätkä tästä ihan läheltä? En. Se ilmeisesti ei meinaa tulla hakkea. Mahtaaks toi ajoneuvo tulla? Saattaa olla. Ei, se on se sama ajoneuvo kun tulla vähän niinku jumis. Lost large amounts of blood, voi vittu. Minä vai? Mä. Jos sulla on yhtään saliini, niin pistäs yks. Ei, pitäis olla. Kato taas. Nope. Sorry. Joo, ei oo ei oo mullakaan yhtään. No, mä kuolen tähän sit jossain kohta. Mulla on vähän niinku grayscale tää ruutu nyt. Hei, mitä vittua tää teki? Joo, moni meistä tekee ton virheen. Ja tankki mun tahti tulemaan tänne päin. Jaha. Mä kyllä varmaan pystyisin tällä Javeliinilla vettää ton ison tornin matalaaks, mut jos ei nyt viittis tuhlat sitä siihen. Mä voisin kokeilla saada ton tankin tuottua, jos sä annat se Javeliini mulle. Joo. Doi. Thank you. Katsotaas, näenkö mä sitä.
Ei näy, mut kuuluu. Kyllä se on pakko olla jumis jossain, tai sit se vet... Se on taas siellä siilotakan jumis. Joo. Joudutaan menneen niin paljon sivummalle, et ossuu siihen, ettei maks vaivaa. Mistä? Ja tornin tota... Näköjään. Portaikos. Joo. Seikkaa liikaa. Noni, nyt mulla on mahdollisuus saada tuo tuli. Antimen. Mä sun koko ajan tähän saatana kallio. Onks se varma, että sä ampunut tätä jo? Kyllä se pitäis olla. Ei ku... Hetken. Ammuit sä se silloin. Ellei mä ollu nyt... Ei pitäis olla, kyllä tässä pitäis olla. Mun täytyy ottaa riski. Eh! Se antaa tosta tapista, se antaa multa mun huutonappini. Kuiluja mä huuda. Joo, muista, että sun täytyy olla termalis. Mä oon termalis tällä hetkellä. Okay, no sit se on tyhjä. Jää. Au! I can't aim for shit. No mulla on kyllä pandrake, että mä voin sillä vielä pitkittää tätä, mut mä olen menettänyt niin hemmetistä vert. Joo, nyt mä alan kuolla. No tuo uuden javelin mukana. Joo. Sun kannattaa tiputtaa se javelin. Ai kun ei, niin mulla on se vielä mukana. Joo, kun ei sit tyhjästä launcherista ei oo mihinkään ilman lisää panoksia. Katsotaas. Ei. Mä saan tapettua se tornissa oleva, torniportailu oleva jätkä. Hyvä. Mä koitan paikantaa meidän sijainni. Niin mä sit tiedän vähän tarkemmin, et mihin mä heiloon. Jahan suuki osu. Katsotaas, saanko mä tehty sul mitään. Pandake. Päähä. Edelleen samplaar, joten ei tarvita tuo saliini. Lattoplaar. Joo, se on myöhäistä sul.
Joo. Kai mäkin otan tuonne Javelini mukaan. Kyllä se kannattaa. Kun me voidaan aina tiputtaa se, jos meidän tarvitsee liikkua. Joku se painaa ihan perkeleestä. Mm. Mä en saa kylläkään yhtään ylimääräistä patruunaa mukaan. Joo. Täytyisi olla carry all backpack ja se täytyisi olla täysin tyhjä. Mm. Joo. En tiedä. Se riittäne. Joo, en ole varmaa, että onko tämä vajaa 7 kiloa pelkkä tämä launcher vai onko se panos myös? Panos mukaan myös. Joo. Joko mä luulin, että se painaa paljon enemmän. Halo jump. Joo. Elikäs me ollaan tota paikkaa valtaamassa. Mä vedän aikalaisia samoihin nurkille. Toi punainen neliö. Ihan tonne punaisen neliön vasen alakulma. Mä vedän itse haloni siinä. Joo. Sä tarvitset mennä aikalais sivu. Joo, mä teen tarkoituksella. En mä kauhean sivu mene. Mä oon noin 30 metriä sun takanas. Selvä. Joo. Daddy. Ihan käypä lasku. Niin. Joo, ei me tosta kauhean kaukana olla. Ei niin. Tyhmän mä kun mä juoksin. Se mikrodagiri. Noin. Jos me mennään tästä pikkasen southeastiin, niin ehkä me nähdään se tankki. No tossa toi kivi, missä me oltiin tossa me edes. Ei joo. No voisitte se katsoa, näkisikö sitä täältä jo? Täältä näkee aika hyvin, mut se sahaa ton siilon ja mä... Huomasin. Tässä on kallio. Sieltä varmaan saadaan vielä parempi. Ei, mä menen tohon kivelle, missä me oltiin. Selvä. Haluatko sä tuhot se vai mä? Mä koitan tästä ensi, mut... Jostain syystä tää nyt ei suostu, hetkinen. Mikäs tätä nyt mättää? Ammu vaan, jos pystyt. Tää mun Javeliini ei suostu yhteistyöhön. Roger. Joo, tää Javeliini ei suostu yhteistyöhön. Menit sit just suoraan se saatana siilontaa.
No niin, jos mä nyt saisin sen. Mikä vittu tossa mun... Direct hit! Mikä vittu tossa mun vehkeä sit oikein? Nääni. Meillä on taas yks vähemmän ongelmi. Suoraan päähän ja siihen kuol... Tuossa toi torni, toi kivitorni, mikä täyttä kiveä, niin siellä on kaksi jätkää sisällä. Joo. Ei siitä. Se oli nopea kuolema. Mä olin äsken tajuttoman. Joo, sama juttu ja mä heräsin. Tämä täällä. Niin, suoraan päähän losautetaan ja silti herääviä siitä. Mul tuli torsoa. Joo, mä sain yhden jätkän sieltä tornista. Joo. Se vissiin kuoli kerrasta. En oo ihan varma. Mä voisin veikata, että molemmat kuoli. Joo, aika todennäkö. Tulee läheltä. Huh. Onneksi niitä sihti on niin ja näin. Ja niin ja munkin, kun tää mun jatkaa niin hengästy, niin mä voin ampua sitä. Pulssi. No ei löydy. Arsikar. Otatte se yksi tuolta sivusta. Ollaanko hereillä? Töri. Joo, kyllä sä tän aika lailla lossaat jo. Apua. Yes.
Mikä? Tuossa taas joku ajoneuvo. Jaa, siellä on tommonen. Onko sun sitten Javelini? Missä se hurruttaa? Tuolla se hurruttaa. Tornin vieressä, iso torni. Oi vittu. Joo, AA-tankki. Voi jumalauta. Tuo silppuu meijä sillä sekunnin, kun se näkee meijä. No niin, nyt sit alat tähtäämään sen Javelinin jo. Koitetaan... It's moving quite fast. Jostain syystä on lukossa tuossa top-moodis. Mä troppaan tän, niin koit sä... Katsotaan, jos mä saan snaipattu jätkän tai kaksi. No. Joo, en tiiä. Ei tää mullakaan toimi. Onks se vittu tyhjä? Jaa, se tulee tänne. Just. Tätä mä just meinasin, että siinä kohtaa kun se näkee meidät, niin se kosahtaa. Sulla kaikki paitti jalat tuo bleeding. Herra vittu, et olisiko tuo... mun... loadoutti sit jotenkin antanut tyhjän javeliini? Nää ei onneks oo vakavia haavoja. Et sillä on vissi high explosive tai jotain sellaista. Ja meidän varusteet sitten esti siitä isomman vahingon. Sam... Ai, mitä vittua? Ai, sori, mä olen paikannut itteäni tässä. Pistä tässä säkkiä saliin, niin että tässä... Ai vittu, se kuulostaa tulevan tuolta sivusta. Oliks siin mukaan mun ainoa sali, niin... Oi vittu. Joo, ei oo mittaamaan hissul. I'm on my way. Onko nää hengissä vielä? On mä tässä, mä koita snaipata yhtä jätkää, jonka mä näin yhdessä noista domeista. Joo, varo, ettei sit se AA oo siinä sun lähelläs. Kuulostais, et se menee poispäin. Et ei se ookaan tulos hakkee. No, mulla on yksi javeliini mukana. Toi, se siit jätkästä. Tää paras suunta minun on nyt perässä, mä tuun vähän väärästä suuntaa. Ei juu, jos se sua najauttaa, niin... Joo, ei, hyvä. Onks sä kondikses? No, olen mä kondikses. Joo, hyvä. Joku se näytti vähän väkivaltaiset laskeutumiselta. Se olikin, mä vedän tota pantakeitteni. Missä tää on tuolla se hördörrö? Hetki pieni, mä pistin itselle vielä yhden morfiin. Katsotaan, päästäänkö pamauttaa javeliinilla. Uskoisin. Vittu, mä
tyhmä. Arvaa vaan, onks mulla sitä javeliini? Mulla on tää kertasinko. No, kyllä sekin. Tuo AA-ta... Sanois rangeny sitten. Joo, ja hetki. Joo, tuo AA-tankki ei oo mitenkään raskaasti panssaroitu, niin... 245 täältä, missä mä olen, joten se on varmaan 300 tai 350 sulla. Selvä, katsotaan osuuko. Juu, se seisoo paikalla. Oi! Meni pikkasen yli. Kyllä se vähän niinku on tulos sua hakkee, tai sit se vaan kiertää ja ammuskelee. Joo, mulla on 3 paikkaa, mikä tarvii bandagea. Lolisse Harbor, ja no hetkinen, SF. Se, mä luulen, että se on yksi meidän noista faktoreista. Joo, mä kuoli, ja kato, antoi 20 minuuttia ja... Ai joo, vai perse. Mut siellä on toisaalta tekoälyporukkaa puolustamassa, niin ne ehkä saa hoideltu se. Ja se on tässä itse asiassa, se on tää meidän lähellä oleva paikka. Jep, Iisti. Tuo Iistimesto. Ei tullu hakemaan ihan loppuun asti. Noni, vaikuttaa siltä, että ne sai hoideltu ne. Näyttävästi. Missäs se pörräilevä tankki nyt menee? Se on tuolla Iisti-mestalla. Ja, nyt se heräs. Joku se vissi sammutti moottorinsa. Joo, se oli semmonen homma. Juu, se oli semmonen homma. Se pamaatti mun kuoliaaks. Just. Ja sit toi meidän valtaama-alueelle, et siellä on vihollisia näyttävästi kartan mukaan. Ei oo enää. Jos tuo tankki nyt lakkais liikkuus, niin mä voisin koittaa ampua sen radariin, mikä ehkä on sen katolla. Mä otin nyt mä otin javelini mukaan. Dirty. Kun se aggressiivinen lentääminen tällä kertaa tulee.
Joo, se vettää täyttää... täyttä vauhtia ympäriinsä, et ihan kuin se olisi hupi ajelulta ja patrolloimassa. Voisin veikata, että sen jälkeen menee verran. Mä oon varmaan sun takana tällä hetkellä, jos sä kuulet mun. Juu. No niin, missä se menee? Se on tämä meidän lähin vihreä aita, 38. Joo, näin. Antimen. Vittu. Hei, pysähdy. Mä saan kunnon lokkauksen. Just missas! Mitä vittu? Se jätkä hyppäs ulos. Juu, jätkä hyppäs ulos, eli se tuhoutuu pian. Yes! Kyllä. Juu, eli se oli tarpeeks. Sit loppu lyijy. Joo, mä luulen, että se jätkä siellä puskas on vaina. Se on vaina tuo... Kylläpä se pamahtelee. Joo. Sillä on varmaan jotain high explosive shellei siellä, niin... Joo. Tekee vähän ympäristötapakeen. Joo. Ja sä näet sieltä shrapnellia lenttää. Joo. Uskalletaanko me lähtee kiertämään paikkaa ympäri kattoon? Onko siellä losia henki? Meidän täytyy ottaa, että tuo pauken loppu. Juu. Tuolla tornissa on ainakin toi yksi jatka, kun se tuijuttelee meitä koko ajan. Joo. Eikö sulla ollut niitä armor piercing rauteisiin? Joo, nää on armor piercing, mut en... Mä melkein en usko, että... Testaa. No, koitetaan, mä... Ei se pahaks tee. Joo, mä pistän tästä vaan jalat. Dai, sitten... Otetaan pikkasen aikaa. Et henki tasaantuu. Joo, ei mene läpi. Joo, kyllä mä osuin dead center. Mutta ei mene läpi. Ja siinä oli vähän savukissia. Ei joo. Joo, no... Jaa, toi rakennus pamahti. Mikä rakennus? Toi siin vähän vasemmalla. Tuo domen vieressä. Siin välissä oli rakennus. Aa, juu. Ja tota shrapnellia lenttää tyyliin 50 metrin päähän. No niin, se ruppee olle... Op. Mistä? Kyllä läheltä tulle. Ei ja, mitään hajua. Ja ei. Tuo on vaan renderointibugi. Ja lähdetäänkö sit vähän kävelle ympäri? Öp. Tää? Mistä? Helvetin hyvä kysymys. Ai! Onko se puskajätkä vielä kielos? Onko sä elos? Mä olen. Mutta en mä usko, että se puskajätkä on enää henkis. Katsotaas, mä nousen seisoo. Mä vetelen itteeni tota vähän morfiinihuumeita. Joo, mulla on ainoastaan samplaat ongelmana. Tai no sekään nyt ei oo varsinainen ongelma. Mulla on sama juttu. Joo. Se korjaantuu siitä testää niin kauan kuin ei bleedaa. Se on vaan hidas homma, mut...
Joo. Mua kiinnostaa, että mistä meitä ammutte? Joo, kun se niinku lakkas ampumasta. Mm. Et sen perusteella se on vaihtanut mestaa. Niin joo, heit menee se Javelin. Aivan. Hop. Mistä? Kuulostais Northwest. Mä voisin lähteä kyllä ton pöpöilemään tonne päin. Ei saatana! Kuulostais vähän, että olis aika likel. Ei vaan näy. Ei näy, ei. Mä lähden pöpöilemään kuule lähemmäs päin. Lähekkö nää mukkaa pöpöilemään vai jääkö sinne? Mä tuun kans, mä pistän pandakeitteeni, kun se saatanan kusipää osu. Joo, mä kävelen vähän tonne päin, mutta tää peli lakaa kyllä tavalla tällä hetkellä mulla. Jaa. FPS droppailee 10 ja alle yhteen. Onks sus saliini? Nope. Perkele, täytyy muistaa kattoo se loadoutti. Jep. Jaha. Jaha, mä löysin sen. Sillä on se käsipukki. Jaha. Au! Hitto. Au! Heppo. Ai säämäri. Mä tapoin sen jo. Hyvä. Yksi luoti käteen ja se oli siinä. Joo, kyllä tarvitsee olla saliin, niin... Tarvitsee katsoa, jos sais vähennetty jotain. No, mitäs tää nyt puka? Hehe. Oli tylsää. Halusi testata. Nää. Mä olen sen verran mont tekoälyä pidättänyt jo, et... No, mä en... No, liikutaas vähän eteenpäin. Joo, mä pistän vaan pandake. Jaa, kun jää sulla liidas vielä. Joo, se hemmetti osu oikeassa kättä ja sit oikeassa jalkaa vielä. Jaha, nyt on grayscale, ruppee kuolemaan. Uh-oh. Käydään katsoa, että onks jollain näistä tapetuista jätkistä tota meditavaroita. Niin, no joo. Ees jotain. Ugh.
Täytyy nämä kaikki rakennukset tutkia vielä itse. Jälkeenpäin läpi. Joo. Tänne kuoli yksi johonkin muistaakseni. Joo. Ellei se sitten... Ai. Ihan suukin osu. No! God damn loadout. For fuck's sake. That's more like it. Ollaanko sä tullas jo? Päivitän loadouti. Hyvä. Joo, tässä saatana loadoutissa on tyhjä javeliini. Täällä oli taas yksi semmonen käsibugiklitsi hemmo. Just. Haloing. Titti. Katsotaan, saanko mä laskeuduttu tohon korkeeseen torniin. Good luck with that. Joo. En oo sit kylläkään lähelläkään sieltä. Tutkis täällä muita paikkoja.
Missä se? Jep, miss. Jae. Op. Op, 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 op. Mua ammuta. Mä vaan vähän porukkaa. Pyssy olalle ja sit hyppy. Noi, täällä katolla ollaan. No, hyvä niin. Yritän päästä jotenkin siihen suuntaan vai? No sä voit sieltä tutkia. Mä koitan saada täältä nää jätkät. Kun sä tutsit tornista muuten alas, niin siinä on jossain lähellä niissä pikkurakennuksissa se käsiklitsi jätkä. Jus. Kui vitun mod panosta sä ota? Are you dead? Not. Not yet. Soon you will be. Jumalaut, lähteekö tosta jätkästä lihapaloihin? Varmaan lähtee. No se ei oo kyllä kuollu, mut... Nyt on. Final shot. Mä melkein kuoli. Just, tästä just meni jätkä alta, mä en ehtinyt reagoida. Siellä on pari niitä käsijumissa jätkiä. No, jos ne kattoo niistä laseista läpi, niin sit se on hyvä. Kattoo. Siinä on yksi heti siinä tornin juurella ja sit toinen on siinä tornin juuren vieressä vähän niinku. Selvä. Mä otin mun rifle loadoutin. Mä vähitellen nyt sniperiksi toiseen. Selvä. Katsotaas kuinka nopeasti mä kuolen, kun mä tuusin. Mä onnistuu katon lentäämään. Joo, se on vähän hankala. Joo, meikä missäs mä kuolen varmaan ihan just uudestaan. En kuollu. Mut mä oon jumis. No mä otin kyllä osumaa ja mua surpressataan, mut jo.
vedä itteni vielä pandakeja tässä tornin vieressä. Mistä? Mitä päin sä oot siellä torni? Joo, nyt kyllä riitti tämä snipuna hiippailu. Mä otan vähän parempaa. Fucking gem light shield. Ollaanko siinä matkan päällä? Joo, pian. Dirty Halo. Do you mean away? I'm not away. I've no clue. That's down.
Tässä mun vieressä näistä yks näistä tota pikkumökes, niin sisällä yks jätkä. Just. Tippu. Hienoa. Tuli ulos. Ei enää kauhean kauan kuin tää meidän alue. Joo. Tsekka taas nää kaikki rakennukset läpi samalla. Joo. Jää, täältä löytyy kans Take Intel. Nääni. Ot vaan. Ne tippuu noilta jätkiltä. Niin, varmaan. Varmaan jotain upseereja. Tyhjä. Ja. Sulla on vissiin mustelmia. Varmaan. Lost some blood. Joo, no sitten. Mikä ase sulla kädessä? M249. LMG. Joo, pip, long and lightweight. Mulla on ihan toi MK18 mod 1. Joo. Mut tuplarumpulippaa. Joo, ja se on ihan hauska, kun pystyy ampumaan kolminkertainen määrä, mut se kun tuo rumpulipas painaa enemmän kuin 4x30 lippaa. Mitäs sulta löytyy? First aid kitti, ota taas. Joo, ei se. Muuten tyhjä. Joo. Mä tapoin muuten tosta tornista, tosta bunkkerista, äsken kaksi jätkää, kun sä tulit. Joo. Käydään tsekkaamassa. Mua kiinnostaa, mitä tuolla Intelin voi tehdä? Tuossa oli jossain kohtaa maininta Intel Pointseista, ja niillä sit pystyy jotain tekemään. Mä luulen, että niillä pystyy tuo aloittamaan fobihunti, mutta tuossa jossain kohtaa koitettiin pistää fobihuntti päälle, mutta peli sanoo, että vihulla ei ole tarpeeksi alueita hallussa enää. Tuolla on medkitti. Joo. Tuo... Mä en nyt muista, millä ne jätkä sen sanoo, mut kumminkin pointti oli, että se medikitti ei ole tässä servus käyttö tai hyödyllinen. No. Vai oliko se, että se ei edes toimi? Joo. Katsotaanko me sitten tää bunkkeri tässä? Juu. Joo, katsotaas. Pääseekö tästä? Pääsee. Täällä on jossain piilossa ja porukka. Ei joo. Meillä on tapettu kyllä niin paljon täällä, että voi yhtä hyvin olla, että joudutaan tappamaan toinen mokoma vielä. Kun siitä ei tiedä, tarkoittaako tuo palkki kahta ihmistä vai 20. Yksi kuollut jätkä. Mitäs sulla on? Ja tää on sama mitä sillä hetkellä oli. Joo. Mennäänkö sit katsomaan tuolla suunnassa
85 noit pikkurakennuksia. Joo. Let's roll. Kello on jalkalamaa 2 yöllä, mutta okers. Joo. Joo, en mä usko, että tästä ollaan mihinkään menossa. Tänne Todnäk iskä soittaa kyllä 4-5 välillä, että tehdä safka. Joku mä ja iskä asutaan toisistamme 1,5 kiveheiton päässä. Niin sovittiin, että kun näin lähellä asutaan, niin tehdään yhdessä safka ja mä sit vielä pyykis sille pestäväksi ja niin edelleen. No joo. Säästää meillä ihan hemmetisti rahoja, kun ei tarvitse ostaa mitään 2,5-300 euro pesukone ja ynnä muuta. Ja itse asiassa en tiedä, mahtaisiko tähän mun kämppään pysty kytkemään tuo tiskikoneet. Pyykinpesukone kyllä pystyy. No joo. Kävikö sä tuon koko tornin läpi? En ehtinyt, että mua losautettiin naamaan. Kun mä ehtisin tuohon keskivaiheelle ja siitä koitin kuikuilla, niin futum! Sen jälkeen ei ole mitään tietoa. No, käydään se vilkaisemassa samalla. Käydään vilkaisemassa. Tullut näyttävästi jommakumma meidän ruumis tuolla vasemmalla. Joo. Saattaa olla sun. Mun varmaan joo. Tähän on kuollut yksi jätkä. Tähän seuraavalta santeella. Joo, se on vissiin mä. Joo, se on sinä. Täällä löytyy joka tämmönen rangefinderi. Wow, pää alas. I see you. Niin se oli. Jumalauta. No meidän ei sitten tarttekaan. No ei tarvikkaan, mut kierretään kaikki silti läpi. Joo, eikö hetkinen, ootas. Joo, se palkki tyhjeni. No. Joo, no meidän ei tarvitse. Täällä voi silti olla porukkaa. Kyllä se näkyisi tossa, jos ne olisi niinku täällä alueella. Kartalla näkyy, että punaisella vielä. Joo, eli se tarkoittaa, että täällä on liikehdintää. Joten katsotaan. Mä voisin veikata, että ne olisi tuolla suunnassa 120-140. Saattaapi olla. We'll see. Siellä on nää pikkurakennuksia vielä. Mistä muuta sä saat aseen sarjalle? Mulla on se millä. F kuten Fire Mode. Joo. Kiitän. No ei mitään ihmeellistä tällä jätkällä. Joo, vaikuttaa siltä, että näillä on vähän niinku kaikilla sama geari. Kato, intteli täällä. Jumalauta. Kolmas intteli jo. Sen takia nää kannattaa tutkia rakennukset läpi. Tuossa pienemmässä tornissa saattaa kans olla. Juu, täällä on ruumis. No, first day David 15, niin joo. Tyhjä. Tuossa on ovi vielä kiinni. Ja tää alue nyt tän tyhjä. Sitten ei oo vihollisia siis. Joo. Ai jumalauta, oli se kyllä tappelemista. No oli. Mut hei, kahdesta saatiin military base. Joo. Kaksi hankalint mestaa koko saatana mapis. Varmaan seuraavaa toi airportti. Juu, varmaan. Joka siellä on... joo, radiotoweri on vieressä, military training base vieressä ja airportilla on 3 paikkaa. Kyllä toivon, että saadaan enemmän jätkiä tähän mukaan.
Siit ei, voi... kyllä me kahdestakin tää saadaan vedetty koko kartta. Joo, mut mä melkein luulen, että toiset tulis vähän katteellisiksi. Me viedään kaikki hupi. Niin. Oli tyhjä. Joo. Höh. Ei näköjään pääse noit portoja ylös. Mä pääsin. Ai. No sit mä olin varmaan väärässä kulmas. Varmaan. Kaksi jatkaa kävelee varauhallisesti täällä tämmöisellä alueella. Tyhjä. Tuossa on flipannut tankki. Joo. Se on kyllä mielenkiintoista. Mut kerran se on... Toi näyttää jotenkin semmoiset, että sitä pystyisi käyttämään, kun sen saisi oikein päin. Juu, jos me mennään siihen viereen, niin siinä on unflip. Oh. Siellä on tankki. Ja vaikuttaa siltä, että siellä kettää sisällä. Voidaan viedä trofiina tuo base. Joo, mä satutin mun vasemman käteni tässä, kun mä flippasin tää. Joo, varmaan sen takia tarvitsee pitää pientä väliä. Joo. Ties mitä? Oh, it's working! Ja vielä loisto kunnos. Joo. Täältä ei vaan näe mitään täältä hytistä. Pistä rullasta turn out. Tai sitten kun sä olet siellä niinku sisällä... Tää lukee get out engine off inventory to commander seat. Joo. No katsotaas, jos mä pistän turn in. Noi. Pystyykö ne? Ei, get out engine of inventory. Tässä näkyy vaan tämmönen pieni alue. Ei, joo. Mä veikkaan, että tää tankki on semmonen, että tässä on niinku ajaja erikseen, mikä ajaa. Ja sit on spottaaja, kun spottaajalle niinku alueet. Juu, tankeissa on aina tuo driveri, gunneri ja commanderi. Juu. Onks sä sisällä vai ulkon? Mä olen ihan täällä tuo gunneris. Tässä on kyllä hemmetin... Lähetään liikkeen! Joo, tässä on kyllä hemmetimoinen matka palata baseen. Mä veikkaan, että me ei men baseen asti. Kyllä meillä on hyvin bensaa siihen. Joo, mutta millainen ammustilanne meillä mahtaa olla? Katsotaas, mä menen takas sisällä. Mässäris 2500 patia kertaa 7, 8 smokea. Vissiin päätykissä 7 kertaa 3. Joo. Mä ajelin tätä tankkia ympäri, mä käyn kattoo näitä rakennuksia. Joo, mä tuun täältä. Kattoin, jos täältä löytää jotain. Mist mun lukee tässä yhdelle, että on flip? Se oli tyhjä. Ja me mennään taas jatkaa matkaa. Joo. Seuraavaan rakennukseen. Tansin kuin kyydis. Kyydis. Vittu tää driftailee tää auto. Sori, auto, tankki.
Mä hyppäsin muuten pois. Joo. Emäräkin on tyhjä. Mä aika katsoa tuon seuraava pienne, kun mä tuun kyytiin takaisin. Joo. Tyhjä tämäkin. Tuossa kartas muuten lukee toi V4X Blackfish Armet, niin se on tässä kohdalla. Ai joo. Tuu radio mieluummin nyt, mä kuulen sen. Aivan. Ai joo. Vähän nää tykkitornita. Tai tuhoutuneet. Joo, nää on se edellisen Maldenin sodan aikassa jotain tykee. Joo joo. Varmaan AA tykkee. No, lähdetäänkö takaisin beissiin? Joo, mä lähden taas skannerin. Mulla on sit huono tota suunnistusvaistot. No, pistä se mikrodagiri tuo karttamoodi. Varmaan kannattaa välttää pääteitä IED:iden takia. Mistä mä sain toi se tota tohon keskellä näyttää tuo mikrodagiri? Homesta. Mut sun täytyy self-interactionista konfatse. Joo, mulla on se tosiaan. Hyvä. Mitä vältellään tota pääväyliä vai? Joo, vältellään pääteitä IED:iden takia. Mielenkiintoista ei noussut siitä. Joo, ihmeen tehota. Viedään pari puutakin matkalla. Vitu, tää on perseestä ohjat. Joo, kieltämät. Sitä on varmaan siellä tykkitornista hyvä kattoa. Joo, jos on niinku turn out, niin sitten. Mut jos koittaa piipusta kattoa, niin ei. Mennään rantaa pitkin. Joo. Kyllä on tehoton vehjä. Kyllä on tehoton vehjä. Kyllä, nähtävästi.
liikaa puita. Hehe, kyllä. Mutta ainakin noitten valojen perusteella me ollaan vielä tip-top kondiksessa, ettei haittaa. Kattoo nyt, kyllä tää vielä tuhoutuu. Siellä on pitkä matka. Juu, mut ei näy siltä, että meiltä bensa loppuu. Vittu, että tehoton paska. Jaksaa. Joo. Älä mene mäkään suoraan, mene vähän pistoon. Joo, mäkin opein sen operation flashpointis. Joo. Mä oon pääs järkistän, no, mullahan on helppo, kun mä oon armeijaa käyvää henkilö tällä hetkellä. Mä oon kuljettaja siellä. Niin. Tämmöset on mulla kerrottu siellä aika useastikin. Joo, kyllä varmaan. Mulla on automaattinen vapautus, niin mua ei kaivata. Jaa, mikä sulla? Paskast hoidettu diabetes. Jaa. Plus Aspergeri, et tot näkruppis heet sun rool, jos ruvettais mulle jotain simputust vettä. Joo. Mullakin kaikki ojat, jos on oja, niin pitää aina vetää silleen, ettei veri kaksi rengas kerralla, et rengas kerralla. Ja sit se on hyvä, kun ne kortit mä tuun saamaan siviiliin, niin mä pääsen vetämään peräkärryy perässä, niin siviilin sisoon kuorma-autolla. Dirty. Mä yritän vähän vältellä tuota punaista aluetta tuossa meidän vieressä. Joo, pare onkin. Sieltä saattais muuten tulla muutama RPG tähän suuntaan. Joka nois monas aiemmas sessios meidän tankit ja APC sai RPGtä 500 metrin päästä. Usein... Oi vittu! Ulos ja vähän äkki. Tätä. Daddy. Toivottavasti tuo... Toivottavasti tuo esti sen hajoamisen. Moottori ainakin käy. Hyvä. Koitetas, mä ootas hetki, mä tuun tästä. Mistäs mä näsi kanneriks pääsi? Tästä. Valkoisella ainakin näyttää olevan kaikki. Juu, menoks. Puut ovat vaarallisia esineitä.
Ei oo, tässä olis saattanut Arma tapahtuu, tai no siinä tapahtuukin, mutta olis voinut toinen tapahtuu. Joo. Nyt mennään lujaa. Tätä isompaa tietä, kun vedetään vieressä, niin päästään tonne Deltalle. Joo. Kunhan ei aja niinku sillä tiellä, niin meidän pitäis välttyä IEDeltä. Mä saatan joutua hyppimään vähän tietoisella puolella näitä kalliokivijuttuja varten. Joo, ei se haittaa, en usko ainakaan. Meillä on 3.8 kilsaa matkaa. Joo. Se on 3.7 liikaa. Jep. Au. No, tankki ei ottanut mitään. Et on tällä valle. On sinnekin kaupungin nimi. Joo, ainakin suomalaisittain. Mä melkein luulen, että se on joku ranskalainen nimi. Älä valle. Näin, granaatti. Turn in! Mitä vittua? Näinkö yksi teet käsin? Ei näy, et se saattaa piilotella ton keltaisen... Äppansa! Vittu tällä mässärillä paska ampuu! Äkä ajaa se yli, saatana! Me vaan eteenpäin, se juoksi piiloo muualla. Surprise! Se kuol... En tiedä, oliks se sama jätkä. Ai! Mitä vittu? Jakoon! Tässä on lisäjätki. Ai, siinä on järpeke. Missaak ne sit täysin vai? En mä tiedä. Jokalla ainakin pöllähtää sen mukaisesti. Tai sitten kimmahtaa vaan, kato tosta. No... Loppuks meidät panokset? Enemmän oikealle päin. Oikealla vihollisiin. Enemmän. Näkyy. Joo, Joo. Enemmän oikealle päin lisää. Näkyy. Puska piilottaa se. Vasemmalla. Joo, näkyy kaksi. Vasemmalla. Ootas. Joo, mä luulen, että tuo kuoli. Se kuoli.
Ehkä niin, katotaas. Wow, mua muta. Ei näy sitten, että mistä. Mä voisin vaikka tuo keltaiselta talolta jostain varmaan. Joku jää tossa suoraan edespäin. Mä ajan sen yli. Missäs vitus ne tihot on nyt? Näkyyks niitä lisää? Ei mitään. Mä tässä pyörin ympyrää, mut mitään ei näy. No, lähetä tästä takaisin sitten. Joo. Tuo oli nopea fight. Ja kartassa kai olisi näkynyt, ne oli siinä. Nimenomaan, sitä mäkin siinä ihmettelen. Kaksi vai kolme RPG, että se ampui meitä kohti, ei mitään. Vaikka kestävä on. Joo, ihme kyllä. Jaha, taas on muuta. Hetki pieni, mä pistän mun headsetin lataukseen, kun sit loppuu akku. Jatkaa eteenpäin vaan. Eikö täytyy pistää johto headsettiinkin? Juu. Joo, meit vissi ammuttiin suoraan nortista, mut... Anta ol. No tossa on tommonen joku torni. En mä tiedä, mahtaako siellä olla mitään. Hemmetti soikkuu. Vihu fobi. Eiks tää vallattu? Joo, tää on meidän mainland outpost. Juu, ei oo vihu. Joo, mä kokonaan unohdin. No, onneks karttasana. Onneks. Pia ois semi pitkä matka. Joo. Kartasta päätellen tästä tulee todella korkeita vuoria edes. Näin nyt kauhean. Voi elevation ei muutu kauheasti. Se on alamäki enimmäkseen. Joo. Siit vaan shiftiin ja eteen pääsee täysin. Mä en viitti painaa shiftiin, kun sit melkein varmat. Okei. Mieluummin ottaa varman päälle. Ja sit kun täältä ei nää mitään, kun tulee pienikin pudotus, niin ei nää yhtään mitään. Joo, älä vaan tosta me. No niin. Pro rally driver here. Seittämäkö pitää tankilla? Ihan kiitettävä. Se kun tätä vaan pystyis hallittamaan vielä. Joo, todella tiheä mettä. Joo, 120. Oi vittu, nyt mennä. Liira. Joo. Varas siinä on kivi edes. Joo, näin.
Jään jonkun verran. Ja no ei tää mettä on niin tihe. Mut se... Ei niin, mut kysymys on, että jaksaako tää nousta täältä montusta ylös? Ei. Nouse. Jaksaa. Nouse. Jumalauta, kun mäkin pääsen tätä mäkeä ylös vaikka juoste. Tämmönen 2 tonnin tankki ei mitään. Eikö mä luule, että on lähemmäs 40-60 tonni? No se voi olla. Mitä T72P mahtaa IRL painaa? Mä voisin tästä piruttaan katto. No kato, kun sulla on aikaa, kun mä joudun ajamaan. Suoraan löytyy, että... Joo. A-variaatio 41,5 tonnia, mut sitten tää B on 44,5. Joo. Ihan kohtalainen. Ja pian ollaan perille. Joo. Pitkä raskas reissu tässä. Sä ei jyrä se kottikärry. Ei kottikärry. Jätetäänkö tähän hienoon rivistöön? Joo, jättää. Doi. Jäikö jos nätisti? Tarpeeksi hyvin. Joo. Täytyyks tästä ottaa kuvakaappaussa pisteet? Uusi lelu. Joo. Mulla on koko homma videolla. Niin. Joo, mä vissiin vahingossa pistin jossain kohtaa, että mä olen övei. En vaan tiedä miten. Jo, vissiin, kun hakkasin niitä näppäimiä. Mm. Onks tää sun Javelin? On joo. Se oli se, mikä mulla oli loadoutis tyhjänä. Joo. Itse asiassa joo muuten. Katsotaas Arsenal, Edit, Loadout. On tää lohjus sisällä. Mäkin voisin vaihtaa tähän jätkään Javelin. Joo, kannattaa tehdä semmonen loadoutti, mitä sitten joskus käyttää. Joko mä luulen, että toiset vähän kattoo vähän kummallisesti, kun kantaa tommosta hemmetin raskasta. Joo, tää ei paljon potki. Tänään mä voisin kokea kans millä tää mun ase potkii. Ne ei paha. Joo. Joo, kun
Siinä... Tähtäinen mun mielestä paras, kun tässä on neljäs kope niin sanotusti. Joo. Sä pystyt täällä zoomiskopella tähtää niinku normaaliskope. Sit on zoomattu versio. Mä en muista, onko tää mikä 4 vai 6x. Sit on pikkuretotti ylhäällä ja sit on iron sight tässä kyljessä vieressä. Niin tommonen sormus, mut eikö se sormus ole vähän niinku ton ylä-saitin niinku blokkaama? Ihan vähäsen. Ja no sitten se ei oo niin paha. No kokeile, kato. Mä voin ruppaa tätä tähän Joo. Joko mä jotain tommosta multifunction scopea katoin, niin... joo, kyllä tää niinku blokkaa se aikalaan. Tää on vissiin se just mitä mä olen kattonut. Mut kyllä mä silti käytäisin enemmäkseen sitä scopea ja sit sitä... Sitten niinku se... Tiedät kyllä se... Zoomiskope ja sit sen zoominskopen se... Ei-zoomiversio. Joo. Joku mua häirittää niinku tommonen... tähtäin, mikä on niinku osaksi obstructed. Joo. Ja niinku... Mitä ajoneuvoimia mahtaa löytyä? Siinä on tää meidän leopardi. Ei, tää on Abramsi. Joo. M1, A2, joku juu. Ja sinä olet sitten semmoinen kuin M97A4-B. Eikös, juu, tää on tää repair trucki. Joo, joo. Ja sillä saadaan korjattua mitä vaan ajoneuvoja, kun tuo vaan lähellä. Tää on kaikista lähimpään sitä ajoneuvoa, mitä mä tällä hetkellä ajan armeijassa. Joo. Ajoneuvo lempinimi on Sammakko. Käyttääkö ne vielä tota... mikä tää oli? Pasi? Käyttää Pasi jo miehistä kuljetukseen koko ajan. Joo. Se mikä mulla on, niin se on Sisu E13. Googlesta löytyy hauskat kuvat siitä nokasta. Se on ihan kuin sammakko. Sitten siinä on toi vaihtolavalaite ja sitten siinä on nosturi, hiappi. No niin, se on aika monipuolinen. No, mut kankee kuin mikä. No varmaa. Ja sä et näe sieltä mitään kuin vittu 4-turvavyö. No niin. Mulla on kaksi hommaa, mitä mä voin tehdä, kun me ei ole saatu vielä niitä hommia, mitä me joudutaan tekemään. Yeah. Mulla on kaksi vaihtoehtoa. Joko mä kuskaan komentokonttia, tai mä kuskaan pommeja. Niin, kun tässä mennään missioihin. Vai Irlis? Irlis. Joo. Yeah. Ootteko nää ostanut jostain vai... ryöstänyt samalla, kun me ryöstettiin toi nää on ostettu, ja tuo... itse asiassa meillähän oli T-72B, mut se... Olisiko, että se tuhottiin taistelus? Että nää on kaikki muu sit ostettu. 105-vitoinen self-propelled howitzer. Hetkinen. Hitto, mikä tää nyt oli? Bradley. Ja sitten... tää oli vissi M-räppi. Joo, vissi kauko-ohjattavalla M2 mässärillä. Et kyllä, ei kyllä. Joo, et... Ei tarvitse enää pelätä tulla ammutuksi. Saa pysyä piilossa turvassa. Joo. Joo, en tiedä kuin hyvin nää panssarklasit tässä... autos on, mut jos ne on samanlaista lajia kuin Hummerissa tai Juu. tai mikä M2 jeppi olikaan. Ja kun tää on naseva veijä, kun tää se, useimmiten selvii 2 IED:tä. Joo. Et useimmiten menee renkaat paskaksi ja auto on silti vielä
elossa. Joo, sama juttu tuossa Irlissä, mitä mä ajan. Niin siinä on kans semmonen miinapanssarisuoja siinä hytin ja renkaiden välillä. Nääni. Ja kun se ajaa IED, niin kuljettaja ja apukuljettaja säästyy. Renkaat vaan tuhoutuu. Ja meillä on näköjään kaksi näitä kauko-ohjatui M-rappeja. Joo. Joo, näihin eteen mahtuu sitten kaksi. Joo. Eteen mahtuu kaksi ja perälle kahdeksan. Jumalauta. Joo, ja tuo Bradley perään mahtuu hetkinen. Oliko se 4 vai 6 jätkää? En tiedä. No se oli tämmönen hieno laite. Joo. Koriste. Niin, en ole varma, että onko tämä niinku functional repair station vai onko se koriste. Voisi mikätä koriste. Samalla kuin tää mikä onkaan. No tässä tää näköjään toimii niinku lodiona. Siellä, kun avaa sen, niin se lukee great. Eli se niinku pelin mielestä se on niinku säilytyslodio. Mä menen katsomaan näitä. Joo. Muutama hauvitseri ja olisiko tuo rekka sitten panosrekka? Joo. IRL on verrattu, mitä mä jouduin kerran vetämään perässä, niin nää on pieni. Oi kun on sepöi. Joo, tää on panosrekka. Mä tuossa luin, että Suomi tässä oli viime vuonna ottanut tuo jommasta kummasta Koreasta, niin ostanut noita 155-millisiä hauvitsereja. Joo, semmoista. Mä jouduin vetämään tuossa 4 viikkoa sitten. Joo. Se on ihan semmoinen mielenkiintoinen laite vetää peräs. Kyllä. Painaa 10 tonni. Mikäs tätä vehjät nyt vaivaa? Kunne? No kun se oli, että se tykki oli niinku tonne peräänpäin. Tälleen vai? Joo. Ja joo, se on nyt niinku kuljetuskunnossa. Nyt se on ampumakunnossa. Aivan. Ja toinen on kuljetuskunto. Joo, fold gun. Joo. Ja sit siihen auto perään ja tykki viedä paikalle. Joo. Joo, kun Wikipediassa sitä sanottiin, että kun Suomikin niin kuin nämä kaikki vedettävät ja no kun Suomella oli niin kuin 2 eri artilleria, vedettävä ja joku muu, niin kaikki korvataan noilla 155 self-propeller. Joo. Asiasta en tiedä mitään, mutta voi olla. Joo. Jaa, me saatais ostettua kyllä aika paljon. Joo. Meillä on globaalisti kaikkien fobien kesken on melkein 15 tonnia, mikä tuo eka nyt sitten olkaa. Supplies, joo. Yli 13 tonnia munitions ja 18,6 tonnia fuelia. Tässä FOBilla on supplies 3092, ammunitioni 6280 ja fueli on 5480. Joo, ja se lukee tosiaan tuossa kaikilla. Et joo, sen puoleen me saadaan kyllä ostaa ihan mitä vaan. Ja tai ei viitti. Niin. Mä haluaisin vaan enemmän aseita tähän servuun.
Joo, sama juttu. Mä melkein luulen, että ne on kaikki tämän KP-liberationin perästä. Mutta kyllä British War pystyisi kyllä asentamaan jotain asemodeja. Hihi. Onko se yhtä panoksia? En mä kattonut. Mennään takaisin. On. Joo, mä ajattelin kans. Mä pamautan yhä tohon. Tohonkin. Antimen. Mä en edes nähnyt mitään saatana. Ja tässä on se hylsy. Hieno animaatio. Joo. Joo, tässä on kun mä seurasin, kun nuo jätkät noit hauvitserei käytti, niin olisiko se, että ammotrakki niinku... Eiku jaa, ne lähtee itsestään. Joko mä ajattelin, että joko ne manuaalisesti kerätään, tai sitten on ammotrakki kerää ne. Näköjään ne lähtee itsestään. Joku... Just joku sieni tai juku oli niinku siinä vieressä, katsoi sen näköisen, että se jotain teki siinä. Niin mä en soletin, että se keräs niitä. Mutta ei se, se oli vaan sattumaa, että ne läks sopivasti. Kai sieltä voisi lähteä nukkumaan päin. Kyllä se ruppis ole sen aika, se on jo tulee 23. Jep. Ja se täytyisi saada toi henkilöauto. Auto Irlis kuntoon, kun ostettiin sunnuntain auto. Nääne. Huutakaupa.comista. Ai niin, jo sä varmaan sanoitkin siitä. Joo. Joo. Et missä kondiksessa ne on, et onko se vaan maalausta vaille? Siis se on maalattu jo. Tota, aina mitä siinä täytyy tehdä, niin vähän siivoin sitä. Ja tota, sit tota, siinä oli päästöongelmia, kato, niin täytyy tunkea yksi pullollinen semmoista aineet bensatankkiin, ja sitten vähän antaa runtua. Eli ykkösellä 60. No. 7000 kierrosta moottorilla. Ei varmaan ehkä gas effective, mut pakko, mikä ei. Pakko. Pakko, mikä pakko. Että aine menee moottorista läpi ja putsaa kaikki. Kun siis se edellinen omistaja ei ollut putsannut, ei pätkääkään. Niin, että leviskö se sitten vai? Siis auto. Auto ei levinnyt. Mut siis ei ollut siivonnut sisältä yhtään, ei suodattimia vaihtanut, ei mitään. No kyllä se varmaan jossain kohtaa olisi vaan sanonut sopimuksen irti. Ois voinut, juu. Siis raittisilmasuodatin oli semmoisessa paikkaa, että en ihmettele, että ei ole vaihtanut. Just. Se joudut ottamaan semmoiset osat siitä irti, että se joudut ottamaan kaasupolkimen irti. Just. Et sä pääset sinne rätisilmasuorittimeen käsiksi. Kun mäkin jotain kauhutarinaa kuulin tosta meidän Toyota Avensiksestä, että siellä piti tyyliin sieltä kuskin puolelta repi jotain osia pois ennen kuin pääsi johonkin komponenteihin käsiksi. Joo. Et sen takia mun pikkuvelikin, joka rakastaa työskennellä autojen kanssa, niin se totesi, että ottaa muutaman kalijan, niin eikö sitten. Semmosta jo. Joo. Mut joo, kai tässä pitää lähteä nukkumaan. Kyllä, moro. Kiitti pelistä, oli hauskaa. Oliko? Ja toivottavasti saat editoitua siitä videosta hyvän. Niin no. En mä niinku näit... Vai pistääks sä sen raakan vaan? No mä nyt ensin uppaan raakana, mut mä jossain kohtaa sitten käytän ilmaissoftaa laittamaan tekstit. Juu. Et mulla ei oo mitään editointimahistaino, niin en mä osaa editoria. Ja ei mulla niinku mitään motivaatio opiskella sitä edes, niin... Joo, ei mullakaan. Mäkin yritin tota YouTubettamista yhdessä kohtaa, kun mä pelasin enimmäkseen CS:ää. Joo. Niin,
yritin striimaa semmoista, mutta täällä ei netti toimi siihen asiaan. Yritin tehdä videoita, mä olin silleen, että vittu tää perseestä, en jaksa. Ja siihen se sit loppu. Se loppu lyhyen. Joo. Selvä, joo. Katsotaan huomenissa, katsotaan, jos päästään... Huomenissa tai heittomerkissä tänään. Niin. Niille malppia. Joo, moro. Joo, moro. User left your channel. Microphone muted.